11. Vääks mä kokonaan? Joo! Onks toi habanero? Oh. Älä tee sitä. Pekka! Mä söin puolet ekaksi. En oikeesti suosittele. No puolet on puolet! Jos oot riittävän herkkä tolle. Ei se on herkkä. Mä otan sit vasta naamaa. Yllätään taas Pekkasen selkäydessä. Tuntuiko se missään? Kyllä tää on aika... Kyllä se loppuu sitä. Tuosta ja... Siellä on aika paljon siemeniä. On kyllä aika tulista. Ei ehkä kannata. Vähän erilainen vaikutus kuin... No se on se. Niin. Vittu. Ota toinen! Nyt kun pääsit alkuun, niin... Mitä toi tuntuu verrattuna niihin sooseihin? Vittu tää polttaa. Missä se polttaa? Joka paikassa. No ei sellainen kiva viimeisen näköjään noissa habaneroissa. Ei oo semmonen äkkipikainen, vaan semmonen tasaisen Varsinkin siellä. Mä editoin. Tulee alkuun syönti. Pahoinvointi. Lopuksi on se. Missä mä oon? Pekka herää! Pitäisikö leikkaa pienet sliceit tosta Se pojille? pahempi kuin se toxic waste. Oh. Ota maitoa, jos saa tuntuu oikein. Maitoa vaan suuhun, jos tuntuu siltä. Se on Niin. jotenkin sillä, että eikä imeydy ehkä niin hyvin tuosta. Pekka, leikataan tästä pojille omat palat. Voi vittu. Vittu, tää pystyi vesittää. Miksi? Tuntuuko se vielä yhtä pahalta, onko se laatumassa jo? Ollaan tulossa. Okei. Don't go lisät hommit. niin. Kyllä mä voisin ottaa lisää maitoa. Vittu mikä poltti. Hyi. Ei helvetti. Ai vieläkin on. Niitähän saa sitten. Joo. Tuolla ei ole se tilanne. No herkkä hetki, nyt vaan oman myllyyden saa kastiin. Sitten naiset sanoo, että suomalainen mies ei itke. Ei. Ei vaan. Oululaisenkin miehen itkemään. Saa. No siemenet oli, ei tuo niinku ensimmäinen pulas. Just niinku mä sanoin. Niin aivan. Sitten otetaan sitä liikkipiirroa. Saaks leikkaa siivun tosta? Leikka. Ota silleen, että siitä tulee kans pari siementä mukaan. Katsotaan se niinku tässä suunnassa. Kyllä se nyt kannattaa. Ei tolleen. Vaan tolleen. Näin. Niin, just tolleen. Mä en usko, että tossa välttämättä mitään. Ai ei. No otaks puoliksi? Ai toi. Saasta, tää on varmaan jotain niin kauheeta. Ei vittu, en mä uskalla. No kyllä ton verran. Kyllä Pekka veti kokonaisen. Niin. Pekka Tää on huono loppu tähän videoon, jos te syö sitä. Pure, jauha. Ai vittu. Puutuuko se missään? Veikkaa, ettei kyllä vaikuttaa tulisuuteen mitenkään tuon määrä. Niin no se voi olla jo, et se määrä. Ehkä vähän Aika hitaasti. Joo. alkaa
Se nousee. Käännä se. Ei iske niin nopeasti. Ei, mutta vittu ei ollut kastikkeet tämmöset. Ehkä mä vetäisin pikku annoksen. Ai toikin tuntuu noin paljon. Joo, ota. Kaikkein yllyttää. Me ei tulla tekemään kaupasta enää, mä oon hainut vähän enemmän kotiin. Kuppeissa. Kuppi. Tai tää. Ei tää oo totta. Ei tää oo vittu oikeesti totta. Onko se vaikea hengittää? No ei oo vaikea hengittää, mut vittu. Vittu mikä polta vielä. Ei oo muuten... Vittu pakko kysyä, että mistä ne on kyllä hommannut. Jos ne tilaa sieltä suomalaiselta kasvattajalta. Voi olla muuten ihan mahdollisesti. Eikö se ole tukukauppias? Onko kauppa vaikea hengittää niinku vai? Polttaako se vaan niin paljon? Polttaa ihan mielettömästi. Kieli tuntuu turnaalta. Silmät vetissä. Ei kyllä se enää ikinä kokolasta hapaneekaan. Sulla tuntuu vieläkin ihan selkeä. No vittu tuntuu saatana. Ei vittu Kaapa veti toisen pienen palan vai? Se on silti noin vahvaa. Kyllä se tuntuu tosi pahalta kielen Joo. päälle. Niin Piskelee vähän huutoa. joo. Ja se tuli hitaasti sulle, tai sitä ei kukaan. Aluksi ei tullut mitään. Niin Joo, joo. Mitä Pekka vedikö se kokonaisuus? Veri. Mä itkin kyllä pikkulapsissa. Vittu. Nyt alkaa helpottaa. Taitaa olla, että ei liiku ollenkaan.